Oikein mahtavaa maanantaita TJ10 tälle lukukaudelle, ja paljon on ehtinyt tapahtua viimeisestä vlogista. En oo kuvannut pitkään aikaan, koska oh my god, mikä kuukausi! Ihan loppumetreillä ajattelin ottaa kameran esiin, yrittää kuvata jälleen opevlogia. Tervetuloa mun viikkoon mukaan! Semmonen maanantai. Oltiin ruokavälkällä ja tuli palohälytys meidän toiseen koulurakennukseen. Siellä käsi, paperi, teline ymmärtääkseni oli syttynyt tuleen. Opettaja teki alkusammutuksen ja pikku hässäkkää. Mennään parkkipaikalle, etsitään omia oppilaita. Toinen koulurakennus käyttökieltoon. Mistä kaikille tilaat? Lasketaan kaikki. Just sinä koulupäivänä, kun olo on muutenkin itsellä tämmönen superväsynyt, niin sit tapahtuu jotain tällaista. Mut mulla on nyt hypäri. Mä menen tekemään töitä opettajahuoneeseen, koska tähän mun tilaan tulee joku luokka tuolta toiselta puolelta, koska heille ei oo tosissaan lupaa enää olla ja mennä sinne. Mä valmistaudun varmaan palavereihin nyt, että on seuraavan tunnin aikana ja tulostan uskonnon kokeita. Se kun ei mennä muistaa, että kuka mulla on tehnyt minkäkin kokeen. Ai niin. Mä olin mun vanha valmolaisen tuolta S2-koen listalta. Mulla loppu kuvaaminen kuin seinään. Mulla oli siis töitten jälkeen, oli vielä yksi oli siis töitten jälkeen vielä yksi semmonen tosi intensiivinen palaveri just vanhempien ja oppilaan kanssa. Mä näin meidän laajalla sitä erityisopettajaa, ja sit hän sanoi, että hei, että soititko sä tälle vanhemmalle, kun siltä oli tullut soittopyyntö. Mä sanoin, että ei, että mulla on kaksi vanhempaa, kenelle mun pitäisi itse asiassa soittaa, että mä otan tän toisen, ja oli siis semmonen puhelu, että taas tässä työssä kyllä nyt palattiin niin tiukkaan semmoisten elämän perusasioiden äärelle, että oli paha maanantai. Kaikki nämä asiat, mistä mä aina puhun, niin mä joudun puhumaan niistä tosi yleisellä tasolla, tietosuojasyistä tietenkin, mutta nyt mä toivon, että tää riittää. Että mä sanon, että nyt oli vaikea puhelu. Tosi vaikea ottaa vastaan. Ja nyt mä istun autossa meidän pihassa. Mä oon lähdössä mun kaverin kanssa syömään. Joka taivaan kiitos on opettaja. Ja kuka taivaan kiitos on yksi maailman parhaista kuuntelijoista. Mä soitan sille nyt ja sanon, että nyt meikä tyttö tarvii tukea. Ja paljon. Mut näillä. Huomiseen. Jälleen pimeässä autossa. Oikein hyvää tiistaita. Vitsi, oli niin vaikea herätä tänä aamuna. Musta tuntui, että mulla on siis särjen silmät ja paino ihan sikana, mut onneksi tajusin, että nyt mä otan ihan iisisti Taaperon kanssa, joka sitten rauhoittui. Ja aamutoimet ja kaikki sujuu ihan tosi kivasti. Ja nyt mä oon heittomerkeissä mukaan vähän myöhässä mun normaalista aikataulusta, mutta se ei haittaa, koska
kun tarvitsin lisää aikaa tässä aamulla. Mutta tänään on onneksi lyhyt päivä. Tervetuloa mukaan mun tiistaihin. Katoin nopeasti aamulla lukkaria, että ihanaa, tämmönen ihan tavallinen työpäivä. Ja sitten mä katoin, että konsertti. Taas vaan säädetään koko iltapäivä. Nyt on kello 20:11. Oli niin sirpaleiset matikan ja ympän tunnit tossa, kun tulee semmosia akuutteja oppilasasioita, että pitää niinku koko ajan selvittää ja juosta etsimässä, niin siis oli kyllä näin. Eilisen jälkeen niin mä tossa tapasin tosi hyvää ope-ystävää. Sitten hän kysyi multa, että mitä sulle on tapahtunut, mitä töissä? Että Instagramista näin päivityksiä, että on ollut raskasta, että kerro kaikki. Niin mikä isoin harmitus mulla on tämän syksyn aikana, mitä tämän työn tämmönen raskas puoli niin on nyt ottanut multa, on se, että mä en jaksa olla enää semmonen superiloinen ja kannustava, joustava ongelmanratkaisija tuolla opehuoneessa. Mä vihaan yli kaiken sellaisia tapavalittajia, kenelle ei ole niin mikään asia hyvin. Ja nyt mä huomaan, että mä en enää jaksa. Niin mulla on niin vaikea nyt tämän työn osalta nähdä semmosia iloisia ja hyviä puolia, koska mulla on koko ajan semmonen olo, että mä en ehdi tehdä tätä työtä millään tasolla hyvin, ja mä oon jatkuvasti nyt ollut semmonen roskasäkki. Tässä välissä, kun aika on kulunut, niin mä olin tosissaan 2 viikkoa kipeänä ensinnäkin. Olin ihan kunnon flunssassa, sairastin, ja se teki niin hyvää se tauko tästä oravan pyörästä. Mä toivoisin, en toivo, että opettajat sairastuisi, mutta sitten kun sairastutaan, niin sairastuisi niin kunnolla, että joutuu olemaan ainakin sen viikon poissa, koska aivot käy niin ylikierroksilla tässä työssä. Nyt mä huomaan tämän syksyn kuormittumisen sillä, että mä en muista enää asioita, mä en muista siis mitään. Kaikki on niin kuin kalenterissa, ja jos mulla ei ole kalenteria auki, niin mä en edes tiedä, mitä mä teen seuraavalla tunnilla. Mä en muista meidän iltamenoja, viikonloppusuunnitelmia. Tää syksyn, etenkin tää loppupuoli, niin tätä kuvaa tosi hyvin nyt se, että mä oon ollut semmonen roskasäkki niin kuin monessa asiassa. Mä en ala riitelemään, mä en voi sanoa tiettyihin asioihin, mitä mieltä mä oon, vaan mun pitää vaan antaa ihmisten paahtaa, kuunnella, ottaa vastaan se ja vaan olla silleen, että selvä, kiitos. On tapahtunut hirveän paljon semmosia ikäviä asioita tässä työssä näiden viikkojen aikana, mitkä on ihan täysin pois mun käsistä, mutta kun on tarpeeksi tai näin paljon sitä negatiivisuutta ja semmoista kiirettä ja ei tule onnistumisen tunteita, niin nyt mä huomaan, että mä alan olla niin kuormittunut, että mä oon siis ihan fyysisesti väsynyt. Mun silmät näyttää edelleen ihan jotain särjen silmiltä ihan kauhean näköistä. Mut nyt meillä on seuraavalla tunnilla tosissaan konsertti. Sitten me lähdetään opiskelemaan tonne toiseen taloon viimeiseksi tunniksi. Ja tänään mä yritän lähteä oikeasti aikaisin kotiin, koska mulla on kaikki muut päivät niin jumalattoman pitkiä tällä viikolla, että mun on pakko saada lepotauko. Nyt tuossa ulkopuolella alkaa konsertti, mutta mä menen tekemään oppilaan kanssa kahdestaan hommia täksi 45 minuutiksi, joten intensiiviset 45 minuuttia edessä.
koska mulla on niin täynnä seuraavat 2 viikkoa, niin mä sain nyt kesken tämän opetushetken ajan niin sanotuille kolmansille osapuolille sovittu akuutisti, joten mun on pakko ottaa se puhelu nyt vastaan. Ja mä kävin vaan oppilaan viemässä tonne muille opettajille ja on silleen, että mä yritän nyt 15 minuutissa selviä tästä palaverista. Kone ei toimi. Like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. Meant to be in the great outdoors, forever free. Kossi kaikki keinot keksi, toljan peli, toljan peli. Oikein hyvää huomenta. Lumen keskeltä viime yönä on satanut aivan jumalattomasti lunta ja meni tässä aamu yllättäen lumitöissä, joten olen ehkä taas tämmöisestä omasta aikataulustani vähän myöhässä, mutta ihan sama. Nyt huomaa, että viimeisinä viikkoina mulla korostuu se, että normaalitilanteessa, kun mulla olisi nyt hirveä hätä ja kiire, niin nyt mä oon vaan silleen, että rauhas vaan, kaikki järjestyy, älä kiire. Minkälaisen tommosen kappaleen sä saat koottua niistä paloista, mitä siinä on? Kello on nyt 10:50. Mulla tulee tossa sijainen pitämään luokalle kokeen, koska mä yritän vielä istua näissä palavereissa ja saada asioita eteenpäin. Ja nyt mulla alkaa olla kyllä sellaista turnausväsymystä näissä, että kun yrittää olla läsnä, niin itse se on vaikeeta. On niin vaikea niin kuin saada itsensä huomaamaan, pysähtymään oppilaiden ongelmien ääreen ja auttaa. Mulla meni esimerkiksi tuossa edeltävällä tunnilla, niin mä vaan huomasin, että mä vaan istun paikoillaan. Enkä niin kuin, en kiertele oppilaiden luona, koska musta tuntuu, että mä en jaksa. Et mulla on niin, pää on niin sirpaleinen nyt näiden kaikkien niin kun asioiden osalta, mitä joutuu pyörittämään. Että semmoinen normaali oleminen on vaikeeta. Ja mun pitää ehkä nyt vähän silleen avata tätä, että kun yleisesti puhutaan, että kasvatusala on kriisissä ja että ei ole resursseja, niin mä veikkaan, että tää mun syksy on priima esimerkki siitä, että mitä se pahimmillaan tekee, kun luokan opettajalla ei ole apukäsiä ja on yksin. Mä nyt toivon, että mä saan ton palaverin maaliin
Mulle tuli taas viestiä, tuossa äsken työparin kanssa huomattiin vaan, että huomiseksi halutaan taas uusi palaveri. Kello on 3:50 ja siis mä joudun istumaan siellä palaverissa niin pitkään, että mä en ehtinyt mun omalle oppitunnille ja mä istun vaan siellä silleen, mä en voi lopettaa tätä palaveria, että kuka mun luokan kanssa on. Ei mitään hajua. Ja saadaan käytyä palaverissa tärkeät asiat oppilaan ja huoltajan kanssa läpi ja blablabla, tuun ulos, näen oppilaat, mä se, että kuka teidän kanssa oli. Niin mun työpari on hypännyt auttamaan ja se on ottanut sen tunnin. Ja mulla on nyt 10 minuuttia aikaa. Mä yritän nopeasti tarkistaa uskonnon kokeita, mitä mun ryhmä on tehnyt oman opettajansa kanssa, koska muuten mä en ehdi saada näitä joulutodistukseen vaikuttamaan. Mä yritän 10 minuutissa näitä nyt tässä tykittää, koska mulla tulee kohta seuraavat. Ja sit mä istun taas palaverissa miettimässä, että miten koulu menee ja mitä me voidaan tehdä ja mitä mä voin auttaa. Ja musta tuntuu, että mä en voi auttaa ketään. Ai mitä sitten? Ai koulussa. No, sitten äiti jutteli muiden opettajien kanssa, että miten me voitais auttaa oppilaita. Niin, muitakin oppilaita, mutta... Joo, niitä isoja. Joo, niitä isoja, kun äitillä on ne 6-luokkalaiset, jotka on jo 12-vuotiaita. Joo, mitkä ne muut täyttää? No, ne täyttää sitten 13, kun ne menee yläkouluun. Miksi? Miksi? Ne yläkouluun. No, kun ensin ollaan Päikyssä. Sitten sen jälkeen mennään eskariin, sitten mennään alakouluun ja sitten yläkouluun. Oikein hyvää torstaita pimeästä autosta. Janne on just viemässä meidän taaperoa tuonne päiväkotiin. Ja itse oli ihan siis jotenkin niin takkityhjä olo eilisen jälkeen. Mun tämän päivän työpäivä alkaa jälleen palaverilla, joka toivottavasti on paljon lyhyempi, että mä ehtisin aamulla vähän valmistella, koska nyt mulla on päivässä aikaan siis meidän koulun henkilökunnan kanssa tämmönen niin kuin 6 opettajien palaveri. Mä toivon, että mä tuun tosi hyvillä mielin siitä palaverista poikkeen, että saadaan semmosia hyviä päätöksiä aikaiseksi, mutta katsotaan, mitä siitä tulee. Tää vaan kehittää, että kuka mun luokkaa opettaa sen tunnin jälleen. Mut tervetuloa mun torstaihin. Musta tuntuu, että vauhti ei oo yhtään hidastunut. Ja tää vlogi... Katsotaan, mitä mä saan editoitua tän vlogin, että miten eheän kokonaisuuden mä saan tästä aikaan. Koska nyt tällä hetkellä musta itsestä tuntuu, että tämä viikko on aivan jumalattoman sirpaleinen ja se, että mitä mä oon pystynyt kameralla kuvaamaan ja kertomaan, niin saa nähdä, miltä tämä näyttää. Mutta olo on tosi semmonen, en muista asioita ja kaikki on hajallaan ja levällään. Mutta kohta joulu. Tulin just töihin ja tajusin tässä, että mä voisin näyttää, että miltä tää mun työpiste tällä hetkellä näyttää, koska tää ehkä kuvaa niin kuin todella hyvin sitä, että minkälainen tää loppuvuosi on ollut. Just sain jouluvaloja laitettua ja nyt nekin repsottaa tuolla. En oo saanut korjattua. Työpöytä. Tuolla on postit lappui täynnä. 1 kahvikuppi. 2 kahvikuppi pesemättä. Kaikki kokeet, kaikki paperit on tossa noin, tuo pullojen määrä tuolla, postit lappuu ihan sikana tuolla pöydällä. Tossa tekemättömiä monisteita, ei mitään haju mikä toi paperikasa tuolla on, vaan jotain monisteita.
tuolla kaikki opeoppaat, kaikki vihkot aivan sekaisin. Fyysisesti voi siis nähdä kyllä meikä mandoliinin työpöydästä, että milloin menee niin kovaa, ettei ehdi edes laittaa turhia asioita roskikseen. Viedä kahvikuppeja tiskikoneeseen. Siis tää on ihan... Ja nyt tää aiheuttaa mun sen, että mä en tiedä, että mistä mä aloitan. Mulla on siis postit lapuilla 3 päivän Wilma-merkinnät, kun en oo ehtinyt laittaa, tekemättömät läksyt, kaikki tällaiset. En oo ehtinyt naputella Wilmaan niitä. Ja mulla vartin päästä tulee oppilaan keskusteluun, joten mä tulostan nyt matikan kokeet. Jotta se on mulla valmiina sille yhdelle oppilaalle, kenen pitää tehdä se nyt, eikä ensi viikolla. Mä yritän nyt 15 minuuttia kerätä itteni. Olen aika tunteinas oppimiskeskustelu. Ai kauheeta. Tää on ihmisten kanssa työn tekemistä, lasten kanssa työn tekemistä. Ja tässä on niin valtava osa tätä työtä on se, että sitä elää lasten ja nuorten ja perheiden mukana läpi tilanteita ja tosi vaikeita asioita. Ja ei voi kuin seurata vierestä. Ja sanoa, että minä olen tässä, jos tarvii. Mä en pysty puhumaan oikein tästä asiasta nyt. Mä otan kahvia. Käyn tulostamassa matikan monisteita. Ja yritän vältellä työkavereita, ettei kysy muuta taas. Mä alan poraan kohta lisää. Apua. No niin, tästä alkaa tää työpäivä. Ja viimeinen, eli 4. verbiketju. Oletko osallistunut? Ja viimeinen tehtävä, pitää taivuttaa nomineja sijamuodoissa. Eli sulle on annettu täällä aina sana. Ja aina yhdelle vaakariville tulee se sama sana. Ihan ok. Nyt voitais ottaa semmonen 15 minuutin haaste. Mä veikkaan, että selvitte siitä ja sitten voidaan ottaa hyvällä fiiliksellä mörkö. Nyt on kello 1:45 ja mulla oli tuo viimeinen tunti taas. Mä olin aika lamaantunut siellä, koska ei oo palavereissa istuminen ja asiasta sopiminen helppoa.
musta tuntuu, että mä oon hokenut niin paljon sitä, että ei ole resursseja ja ei ole aikuisia. Mun oma tahtotila on nyt laskenut semmoselle tasolle, että mä vaan selviydyn, että mä en jaksa enää vaatia valittaa, koska se ei ole tähän päivän mennessä tuottanut mitään tulosta. Mä oikeasti rukoilen sitä, että meidän hallitus tekisi niin kuin isoja linjauksia kasvatusalan suhteen. Mä toivon, että meidän kunta tekisi linjauksia niin kuin oman koulupiirinsä koulujen suhteen. Että oikeasti katsottaisiin sitä rahoitusta ja tuen tarvitsijoita ja niitä tasapuolisemmin. Tai en tiedä, oltais vaan tietoisia siitä. Mä tuossa Instagramiin päivitin yhtenä päivänä, että toiveena mulla oikeasti olisi joululahjana, että tänne meidän kouluun saatais edes yksi koulunkäynnin ohjaaja lisää. Mut se on varmaan ihan liian iso toive. On kans mun mielestä semmosia asioita, että mä voisin lohduttautua sillä, että no mä oon tammi-helmikuun Nuutin kanssa kotona, tai no nämä mun kutosethan menee tässä 5 kuukauden päästä jo yläkoulun seiskalle ja sit, niin kun, sit ne on yläkoulun ongelma. Mutta tässä musta kaadutaan sit siihen, että niin kun opettajan tehtävä niin kun vesittyy sit sillä, jos ei pyritä ratkaisemaan ongelmia ja tekemään niin kun lapsen edun mukaisia päätöksiä. Vaan jos se ajatus on ensisijaisesti se, että pullat uuniin ja seuraavat niin kuin sisään, kun toiset tulee ulos. Niin kuin, tai että tämä olisi niin kuin jotain liukuhihnatyötä, mitä tämä osaltaan on. Mutta kun siellä liukuhihnalla on lapset ja nuoret, ketkä tällä hetkellä oirehtii ja kärsii niin moninaisista syistä, että ihan tässä on helisemässä. Toivoisin, että tämä mun puhe ei jäisi sellaiseksi yleiseksi jorinaksi siitä, että mä oon vaan semmoinen tapavalittaja omasta työstäni tai kaikki ne opettajat valittaa, mutta niillä on pitkät lomat, jadejadejaa. Mun tavoite tällä sometyöllä, joka on mun harrastus näillä opevideoilla, on oikeasti valottaa sitä, että mitä tää työ on, ja mä toivoisin, että ihan kuka tahansa näitä mun videoita eksyy katsomaan, kiitos ensinnäkin siitä, mutta saisi semmoisen realistisemman kuvan siitä, että mitä suomalaisen opettajan arki tällä hetkellä voi olla, mitkä siellä on niitä haasteita, mitkä tällä alalla luo onnistumisen tunteita, mikä on merkityksellistä. Esimerkiksi tämän päivän ihanin asia, mä en ehtinyt edes kunnolla sanoa nyt heipat, mutta mun yksi oppilas, hän lähtee nytten jo jouluviettoon ja oli tänään vikaa päivää koulussa ja hän toi mulle lahjan. Se, että joku oppilas niin kuin haluaa muistaa tai tuo jotain, niin kuin ensinnäkään ei todellakaan tarvitsisi, mutta tää on niin, kuin niin iso asia mulle. Et jos oppilaat sanoo tai jollain tapaa osoittaa kiitosta siitä, että mitä mä teen. Tästä huomaa varmaan kanssa, nyt alkaa olla pitkä lukukausi takana. Tadoi, kuin lahja tuona, niin meikän mandoliini täällä vetistelee. Viimeinen viikonpäivä. Ja mä oon aamusta asti ollut jo niin pahalla päällä, että Täällä laittaa nyt jotain hyvää musaa. Olet kutsunut. Ei tätä. Kello tulee 8 ja mun perjantaini alkaa jälleen palaverilla ja aika semmonen tiukka palaveri edessä. Jälleen kerran. Aamulla kurkkasin Vilmaa ja oli taas Vilma räjähtänyt silleen, että niin kuin asioita, mitä ei ole millään tapaa ollut mahdollista mun hoitaa ja joita on olettanut, että ne meneekin eri tavalla, niin tämä on taas semmoinen ärsyyntyminen, että kun ei ehdi, pakko priorisoida ja sit käy tällä tavalla, niin
yksi asia kerrallaan ja minä vastaan niihin villaviesteihin ystävällisesti, ymmärtäen, kuunnellen ja kiittäen. Mukavaa perjantaita. Otin tuohon alkupäivään niin virtuaalikonserttia mun viimeiselle tunnille yhden toisen luokan kanssa tältä vuodelta, ja oman luokan kanssa luettiin vaan tää tunti, koska mulla oli kaksi kokeen tekijää. Huomaa, ettei jaksa. Oppilaat on tosi väsyneitä. Itse alkaa olla aika väsynyt. Mua on koulussa aina välillä harmittanut se, että musta tuntuu, että lukutunteja ei oikein niin kun malteta pitää. Että ne on 10 minuuttia siellä ja 15 minuuttia täällä. Että siinä ajassa niin kun ei ehdi syventyä siihen tarinaan tai päästä siihen lukemisen makuun. Että nyt mulla niin kun miettii 45 minuuttia, niin mulla jakso niin kun ihan muutamaa lukuun ottamatta kaikki lukee tosi hienosti. Niin välillä tekee ihan hyvää ottaa tämmöisiä tosi rauhallisia yhden asian tunteja. Tekee myös itselleni tosi hyvää, koska tässä koulumaailmassa on aina ihan jumalaton kiire kaikkialle ja tälläkin hetkellä. Minähän alan nyt sitten tarkistamaan näitä kaikkia viimeisiä kokeita, että mä saisin nää pois mun sijaiselta. Ja nyt mun pitää alkaa laskea yhteen pisteitä. Oh my god, mun pää. 10 pistettä, 15, 19. Osaisin laskea. Kun mulla on tämmöstä ihan superkiireistä ja hektistä ja to-do-lista on niin iso, ettei oikein tiedä mistä aloittaa, niin mähän työskentelen kaikki mun tauot jossain toisenlaisessa työssä. Sulla on lakisääteiset tauot, että sä käyt vaikka syömässä kaikessa rauhassa ja sulla on se puolen tunnin ruokatunti. Niin mulla on tässä niin kuin puoli tuntia ennen valvontaruokailua. Eli mä käyn syömässä tietysti oppilaiden kanssa, se on työaikaa se mun ruokaileminen. Ja ihan tosi harvoin mulla tulee tätä ruokavälkkää, jos mulla ei ole välkkävalvontaa, niin puolta tuntia levättyy. Oltuu vaikka, en mä tiedä, milloin viimeksi mä oon istunut opehuoneessa kahvilla kaikessa rauhassa. Koska aina on joku koepino tarkastettavana, aina on joku Vilma-viesti vastattavana. Ja etenkin nyt, joulumarraskuussa, niin kun mulla on niin paljon oppituntien ulkopuolella, menee aikaa niihin palavereissa istumiseen ja oppimiskeskusteluihin, niin mulla ei ole oppituntien ulkopuolella, ei aamulla eikä iltapäivällä, aikaa vastata niihin Vilma-viesteihin tai tarkistaa niitä kokeita. Enkä mä voi ottaa kokeita kotiin, koska mulla on siellä kaksi pientä lasta, en mä saa siellä, enkä mä halua tehdä töitä kotona. Mä ajattelin, että mä jätän tarkistuksen tähän ja lähden nytten perjantai-kahveille. Meillä on herkutteluhetki aina perjantaina opehuoneessa, niin mä menen nyt sinne, vaikka töitä olisi. Joku lapsi tuli mua äsken halaamaan, kun mä oon tubettaja. Kertoo kaiken tästä loppupäivästä, että oon nyt kotona. Ja päätän tän viikon niin kuin tähän ruokavälkällä ja ruokalassa. Niin oikeastaan siitä eteenpäin mä ihan tuulispäänä taas olin vaan semmosessa työmodessa. Et Kuviksen kaksoistuntikin oli semmonen, että oppilailla oli semmonen ryhmätyö, mitä hän pystyi tekemään periaatteessa täysin itsenäisesti. Mä pahdoin hirveällä tykityksellä äikän kokeiden tarkistuksen, jotta mä sain antaa arvosanat oppilaille siitä heti. Ja sit mulla oli siitä vielä tunnin palaveri ja sit äkkiä hakeen taaperoa. Ja nyt mä istun vihdoin kotona kahvikupin ääressä. Musta tuntuu, että tää viikko on ehkä silleen luokanopettajan työn
kannalta semmoinen kuvaus aika ekstriimistä tilanteesta. Mutta tämä on tällä hetkellä mun todellisuutta koulussa, mistä teen töitä. Ja mä kamppailen monien asioiden kanssa. Esim. Tauon pitäminen työpäivän aikana on ihan tosi vaikeeta mulle. Mä kamppailen nytten palaverien määrien kanssa myös siinä, että kun mulla on niin valtavasti niitä, niin mä huomaan, että mä oon nyt kuormittunut niin, että mä en muista ilman kalenteria mitään. Ehkä siihen edeltävään viikkovlogiin verrattuna, kun mulla oli semmonen niin kuin, että mä kamppailin sen riittämättömyyden kanssa ja mä tuskailin tosi paljon ja kipuilin sen kanssa ja niin kuin jotenkin yritin vielä paahtaa ja selviytyä. Niin nyt mulla on enemmän semmonen olo, että mulla on semmonen lamaantunut, väsynyt ja turtaolo. On tapahtunut niin paljon kaikkea, että nyt ei enää oikein mikään tunnu missään. Ja semmonen, että mä en halua sanoa, että mä oon luovuttanut, koska mä uskon siihen, että jos opettaja heittää pyyhkeen kehään, niin sen jälkeen oppilailta ei voi enää vaatia mitään. Ja mä en missään nimessä ole heidän kanssaan luovuttanut, vaan mä nimenomaan teen nimenomaan oppilaiden kanssa töitä. Ja kannustan heitä hamaamaan tappiin asti, mutta tiettyjen asioiden kanssa musta tuntuu, että mä alan nyt luovuttaa. Että mä en voi käyttää enää energiaani sellaisiin asioihin, mitkä mun mielestä on todella tärkeitä. Mut mun oppilaat menee edelle. Villi ajatella, että ensi viikolla on hei jouluaatto. Joten niihin ajatuksiin. Harmi, että nämä mun nopeat vlogit ei ole ihan hirveän positiivisuuttaisia ja mä vaan oon tämmönen väsyttävä valittava, mutta mä halusin tämän kuvata, koska Herran Jumala, se mun edeltävä opevlogi, niin kuinka moni sen on käynyt katsomassa ja miten ihania viestejä mä oon saanut. Mä niin toivon, että tää etenkin mun opekollegoille olisi semmonen tietynlainen vertaistuki, koska hitsit sitä tarvitsee. Mutta näihin sanoihin ja ajatuksiin. Todennäköisesti tää tulee olemaan mun viimeinen vlogi tältä vuodelta nyt ennen joulua. Ja voi olla, että ennen uutta vuottakin, niin haluan kiittää tästä vuodesta. Ja toivottaa oikein ihanaa joulua ja onnellista uutta vuotta 2024. Moi moi, nähdään pian!